No niin, eli otetaan tässä nyt Reaperillä tämmönen juttu, niin tämä lähtee tämä Reaperi nyt, niin minä tässä aijassa niin luottoon tää nyt tätä jokkee tässä. Jokkee pyristellään ja se tallentaa samalla nyt tietoja ylös tänne kartalle. Ja niitä pystyttää sitten tutkimaan jälkeenpäin. Pystyn kahtamaan tästä sitten, katsotaan sitä sitten tuossa kun ollaan ajeltu ja sitten sitä, että miten se tallentaa ne, ja se tallentaa sinne kaikki syvyydet ja kaikki, että ne pystytään kahtamaan suoraan sitä kartalta vaan. Joo, eli tässä näkyy nyt kartta tässä, ja se on tallentanut tänne kaikki tiiot. Tässä pystyy sormilla zoomailemaan ja kääntelemään tätä, ja tämä sininen tässä näkyy nyt, tämä on joki, ja tuossa näkyy tuo reitti, mitä minä olen tullut tuolla, niin tuossa pienempää uomua kävi, ja tuosta pystyy sitten tuolla petäämään, niin tuolta näet nyt, missä se vene näkyy, tuo punainen nuola. Noin. Ja siellä näkyy sen kaikki informaatio ja ajellaan näin paikkoja, mitä haluaa selvittää ensin venneelle, ja samalla luotto. Sitten vennessä juu vaikka siinä kupin kahvia ja tutkii näitä. Sitten katsoo, että siinäpä on paikka tuossa 5,4 metriä vettä ja siinä on tuommoinen monttu. Ja 5 metrissä näkyy siellä kalaa ja toinen kala siellä vielä 2 metrissä, niin katsotaan, että lähtepä sinne koettamaan, ja sinne voi jikiä tai vertikaalijikiä ja näin kun koettelemaan. Ja sitten teillä kartassakin, kun teillä painaa sitten tuosta, niin siellä näkyy näitä syvyyksiä, mitä se on tänne tallentanut. Se minusta on kätevä, ja tuolla näkyy aikaisempia, tuolla on, näkyy kanssa syvyyksiä, missä on ajeluja. Sieltä voi tutkia ja ajella ja noin tutkia erilaisia alueita, ja kaikki tallentuu tänne Reaperiin. Tuosta kun kaikki tallentuu tänne historiaan, sinne näkyy kaikki osoitteet, missä on ollut ja näin. Tosi kätevä sovellus. Tuo veneettila on homma. Tai ei mitään, lopetellaan näihin kumiin ja näihin tunneliin.